Nyt flashataan tää mun BMW 523i 525i. Ja joko tästä tulee semmonen tosi tylsä opetusvideo, tai sitten tästä tulee sellainen viraali fail-video, jossa toi DME muuttuu verkon painoksi. Katsotaas mitä tapahtuu. Mitäs mä nyt oon tehnyt? Mähän on vaihtanut tuon himusarjan. Mulla on tuolla 530 3 states in bake. Sitten meillä Pimmerlapsista löytyy päivityssofta. RSA-delete, joka ajetaan eka, se jotenkin avaa tuon. Ja sitten me ladataan sinne tämä, joka on sitten päivityssofta. Ja se on tuolla nimelläkin 523i 525i. Tämmöiset ohjeet. Tälle löytyy sitten tämmönen ohjeistus täältä. Hypätään nää nyt tästä yli. Mä tsekkaan, että nää on kunnossa. Ja sitten mennään seuraavana tohon itse lataukseen. Täällä RSA delete on menossa. Nyt ei vissiin kannata sattua mihinkään. Että tämä jos epäonnistuu, niin Eku muuttuu tiiliskiveksi. Ja kyllähän tää vähän jännittää. Mä yritän nyt olla parhaani mukaan sattumatta mihinkään. Ja yksi mistä on se, että akussa riittää virtaa. Mulla on 2 laturia, tällainen 15 ampeerin ja sitten tommonen ylläpitolaturi, mistä näkee ton jännitteen. PC:ssä akkua sun muuta, niin mä laitoin laturiin, että tää vissiin kestää joku 10 minuuttia. Ja täällä syttyi monenmoisia valoja ensin ja pimputti ja sitten kaikki sammuu. Tässä ei ole nyt aikaa mennyt kyllä, nyt ehkä 5 minuuttia. Bensapumppu ainakin lähti pyörimään. Mitäs täällä lukee? No ne. Se oli siinä. Täällä vissiin bensapumppu pyörii täällä, kun kuuluu sellainen. Meidän pitää vissiin ladata se toinen softa sitten. Kokeillaan, se ajaa heti perään. Toivon mukaan lakkaa toi bensapumppu tuolta. Sinne menee nyt 525 softa. Ja nopeaa menee. Ainakin niinku näyttäisi yhtäkkiä hyvältä. No joo, softa on ladattu ja kyllä tää jotenkin niinku kaasu vastaa ihan eri lailla, kun jotenkin kaasu on herkempi ja tää vähän kattoo moottorin lämpöjä ja sitten kun on kone lämmin, niin ottaa vähän vetoja. 40 heppaa suurin piirtein pitäisi olla lisää, jos kaikki on mennyt oikein.